Tervehdys kaikki katsojat! Minä olen Vili Koskinen. Ja minä olen Jura Koivumäki. Ja tänään me kerromme teille saamen kielestä. Kyllä. Aloitetaan. No niin, aloitetaan. Saamen kieliä puhutaan 4 valtion alueella. Suomessa, Ruotsissa, Norjassa ja Venäjällä. Saamelaisia on noin 60 000–100 000 henkeä, joista noin 10 000 asuu Suomessa. Saamelaiskieliä puhuu äidinkielenä yhteensä arvioiden mukaan noin 30 000–40 000 ihmistä. Saamen kieli kuuluu suomalais-ugrilaiseen kielikuntaan. Se on Suomen läheisin etäsukukieli. Puhujamäärältään saamen kielissä 6 suurinta on Pohjois-saamet 20 700 puhujaa, Luujajan saamet 2000 puhujaa, Etelä-saamet noin 600 puhujaa, Kiltilän saamet 350 puhujaa, Kolton saamet sekä Inarin saamet noin 300 puhujaa. Muita saamen kieliä eli Uumajan saamen, Pittilän saamen ja Turjan saamen puhujaa on vain alle 100. Saamen kielten asema niissä puhutuissa maissa on hyvä. Kaikissa muissa maissa paitsi Venäjällä saamen kielet eivät saa tukea. Suomessa puhutaan näistä 3 saamen kieltä. Inarin saamea, Koltan saamea ja Pohjois-saamea. Inarin saamea puhutaan vain ja ainoastaan Suomen alueella. Vuodesta 1992 asti saamen kielillä on ollut Suomessa virallinen asema. Saamelaisten kotiseudulla Utsjoen, Inarin ja Enontekiön kunnat sekä Sodankylän kunnan pohjoisosa on lapsilla oikeus opiskella peruskoulussa ja lukiossa saamea äidinkielenä. Suomessa saamen kielen asema on kokonaisuudessa melko hyvä, sillä saamelaiset lapset on saatu innostumaan omasta äidinkielestä. Saamelaisilla on omia TV-lähetyksiä, kuten omat saamenkieliset uutiset ja oma saamenkielinen nettiradio. Myös saamelaisilla on oma lastenohjelma, jonka nimi on Unna Junna. Myös monia suomenkielisiä elokuvia ja piirrettyjä on käännetty saamen kielelle, kuten Peukaloisetät. Pohjois-saame on saamen kielistä levinnein ja tunnetuin. Pohjois-saamea puhuu noin 75% kaikista saamen kielisistä Norjan, Ruotsin ja Suomen alueilla. Pohjois-saamea puhutaan kaikissa Suomen saamenkielisillä alueilla. Tähän loppuun haluaisin näyttää rovaniemeläisen rap-artistin Ailu Vallen rapista pienen näytteen. Me on Ailu Valle, Kaamosmukasta, pohjois-saamenkielinen räppäri. Ollaan tässä nyt Sampparilla Rovaniemellä ja täällä tuli back in the days vietettyä aikaa silloin kun lukiosta pääsi ja silloin oltiin täällä autokoulussa ja meiningit oli kohillaan. Myöskin Iron Face ja tällaisia räppityyppejä tavattiin silloin ja sieltä varmaan ne ekat räppimeiningit alkoikin. Yeah. Check. Yeah. Jaaskoja kuulla nästiin nuohtamissysteemain missä öynin jellillä jätmin rähkis vuohtamissysteem. Jaaskoja kuulla nästiin nuohtamissysteem äikki räynin jellillä jätmin rähkis vuohtamissysteem. Vois et se luontu mänä illima kiertuus talle pohte jaama suollai pirja virtjuut. Siähketty se chalamäi, jähke suuke saamä niitä hotti pujo rive juva päivärs tukka chalakää. Jyöhkä aina historialla ohta onmo manjas. Jos arvu chilikämä tuehke ja ranjas. Männä lohti orki ihmillä kovan sovia tietä mente nieuhla nookan. Vilikäs vältillä viekka välti ruoptuu. Siekultal vänhemmin jiena räädi luonttuu. Pahtara pähtevuhti haukkata puhka jäi kohmella hivelas vastes kauppuin luhva. Tiimuvaista taisteli maangimus sohka puova veetuesta naistali paikko johka lie tuolvas. Hellisi ja vappu maangimus saavain äikeis vain mus jälkä taavimus saaja. Jaaskoja kuulla nästiin nostamissysteemain missä öynin jellillä jätmin rähkis vuohtamissysteem.
Jasko ja Kuula nästiin nuostamisiste äikki räynin. Ellillä jäämin rähkis vuostamisiste.